Olet täällä nyt seuraamassa Virallinen TV:n Sport-osiota, jossa olemme tulleet tutustumaan ja katselemaan Osakon, eli Oulun ammattikorkeakouluopiskelijoiden umpihanki-futisturnausta. Taustalla parhaillaan joukkue aloittelee peliään. Tuomaroimassa heillä on Harri Karvis Leinonen ja Harriakin tässä koitetaan jossain vaiheessa haastella. Tervetuloa mukaan! Miten päivä on lähtenyt käyntiin? No, kyllähän se vähän kiirevilikkaa ollut, kun tuossa järjestänyt näitä yrityksiä ja tapahtumia ja tavaraa tänne pelaajia, että ei sitä ottanut se pommiin nukkuminenkaan ja pienet väärinymmärrykset tuossa työjaosta, mutta kyllä tämä tästä. Että suuri osa on ainakin tullut paikalle ja ei ole vielä kukaan loukkaantunut. Miten sä oot itse varustautunut tänä aamuna tänne niin kuin pihalle? Täällä ei nyt kuitenkaan aivan niin paljon ole pakkasta kuin alkuviikosta oli. Mutta täällä koko parisenkymmentä about. Aurinko paistaa, se alkaa lämmittää. Ja miten on Vesa-Ville lähtenyt päivä käyntiin? No ihan mukavasti, vaikka olikin vähän kiireitä tuossa aamupäivästä, että mennäs vähän aikataulut viivästyä, mutta nyt on oikein hyvin pelit käynnissä. Täällä on aika paljon vähemmän pakkasta kuin alkuviikosta, että on käynyt 30 nyt taitaa olla vain parissa 10 joukkuetta. Onko siinä kaikki, jotka ilmoittautuu, onko teitä tippunut tässä aamun varrella miten paljon? Aamun varrella ei ole enää yhtä joukkuetta tippunut, muuta kuin tässä ensimmäisen pelin jälkeen yksi joukkue joutui lähtemään, kun tuli niin paljon loukkaantumisia, että oikeastaan tämän kylmyyden takia ei ole mikään joukkue jäänyt pois täältä. Minkä tyyppisiä loukkaantumisia, nilkkoja, käsiä, päitä siellä irtoili? Niliikkavammoja, semmoisia pieniä, ei mitään vakavempaa kuitenkaan. Onneksi. Miten jengi on yleensä varustautunut? Onko täällä kaikilla ollut sillä lailla kamaa päälle, että tosiaan nyt paleltumivaaroja ei ole ollut? Kyllä on näyttänyt ihan siltä, että ei ole niin huonosti varustautuneita joukkueita. Ihan hyvin on osannut porukka pukeutua. Terve Noora, miten päivä on lähtenyt käyntiin? Ihan hyvin. Olin valmistautunut ihan lämpimään toimistopäivään, mutta sitten hälytettiinkin tänne, kävin lappaan kampessa päälle kotona ja nyt ollaan täällä Pyllyjäässä. Oletko monta peliä ehtinyt tosiaan tuomaroimaan? Yhden vasta, mutta tässä on hyvä meininki silti ollut. Loistava kuulla. Harrasta itse tätä kyseistä lajia? Mä oon itse asiassa käynyt hankipallon maailmanmestaruuskisoissa Ukkohallassa vuonna 2009 ja meillä oli ihan hyvä meno siellä. Siellä oli kansainvälisiä joukkueita myös. Miten te sijoituitte? Mä hävittiin ihan fiksusti. Ei se ole niin vaarallista, mutta voisitko kuvitella pelaavasi nyt tämmönen niinku kouluporukalla tämmöistä peliä? No totta kai. Varmasti ensi vuonna kun järjestetään, niin yritän hommata meidän joukkueen, oman luokan joukkueen tänne pelaamaan. Naiset ja herrat, tämä on Virallinen TV Sports. Minä olen Jarkko Romalle, olemme juurikin kohta päättelemässä tätä Osakon umpihanki-futisturnausta täällä. Hienoa, että olitte mukana. Ensi vuonna uudestaan. Kiitos. Hei!